Meillähän pitäisi olla tähystystorni tässä jossain. Itse asiassa tässä näin, kun mennään tässä suoraan merillä. Kylmä tähystystorni vaari. Tehdään se tuohon pihalle. Kato, täällä on hyvä spotti. Kato, kun mennään tästä ulos, niin tehdään tähän näin. Kurs. Tai voidaan tehdä tänne näin. Tuossa sanot kuulet, että se on samassa rakennuksessa. No tavallaan, kun tähän tulee semmoinen savupippujuttu, niin tavallaan se ympärille voisi rakentaa, että tässä keskellä olisi semmoinen, että näkee kaikkialle. Esimerkiksi. Se sit vaatii vähän tota mitoitusta. Mittatilaushonmaa. Joo. Tota, mitä vittu mun piti sanoa. Mut joo, me ei saada niitä vitun malmeja, eli me mennään sinne vitun persereikämetsään. Mm-hmm. Ja yksin mä en siellä pärjää. Ai niin hei, mä voin tässä vitun veneen. Varmaan veneellä. Wow. Ei vittu männäri veneellä. Meillä päällä on vesillä. Ehkä letteriä 6, scrapia 6, resiniä 6 ja woodia 20. Pistä meidän arku tuohon samaan paikkaan. Ei vittu sainoa. Tonne jää tommonen fucking kolo, mutta eikä se pahaa ole loppujen lopuksi. Pitäis toi vitun lautta rakentaa nyt suoraan siis tonne veteen. Mitenkään koittaa. Laittaa sen katon päälle katon. Mut se näyttää tyhmältä. Sä nyt tarkoitat, että me laitettais siihen tommonen. Tommonenko? Naketiamme kiitoksia followista. No, täällä taakaa nyt ois. Tokarivi oikeanpuolisena puolivalikossa. Älä nyt vittu lähde seilaan tän veneen kanssa. Nyt saatana. Pysyks tää niinku nyt tässä paikoilla? Jos mä painan vaan eestä pois, niin pysyks tää vitun lautta paikoilla? Eiköhän. Noni. Miks tuolla on puunpaloja tuolla meidän? Fuck. Give it a wood. No kato nyt tätä meidän venettä vittu. Onks semmonen nakkivene? Oh, siinä on Kasmirin nimmari kyljessä. Vähän katsotaan siisti. Milloin lähetään? No käydä koeajan. No niin, ei. Hyppää sä, ota sä purje käyttöön, niin mä ohjaan. Ei kyllä mä nyt tota... Käy purje sen ja käydä tuo vastapuolella. No yks nopee, come on vittu. Okei, okay, mennään. Hold fast. No, mitä ne purjeet lasketaan? No niin. Ja karttahan näyttää tuuleen suunnan sitten. Joo. No käännä, että... Just meitä vastaan. En mä pysty kääntää sitä mitenkään. Mitenhän sitä toimii? No. Meillähän menee ikä ja terveys vittu päästä niinku mihinkään. En mä mun mielestä pysty kääntää sitä. Ihan sama mitä mä painan. Ei vittu, tää hukkuu tää vehe. Ei huku. Tää on rakkaudella rakennettu. Mut siis miten tota... Miten tätä voi käyttää tätä vitun purjetta? Käännä ympäri. Vittu rantaa. Takaisin rantaan. Joo. Miten tätä purjetta käännetään? Come on, man. En mä tiedä. Ei tää... Released sails. Noni. Anna mä tosi.
No niin, nyt sä lasit kuitenkin purjetta enemmän alaspäin. Mitä sä teit sen? En mä saanut sitä mitenkään alaspäin. No niin, nyt sä nousi taas ylös. Aa niin, se on kato eteenpäin ja alaspäin kun painaa. Aa. No niin. Siis niinku... Mutta miten toi puri käännetään eteen? Siis nuolinäppäimillä vai? Nuolinäppäimillä, kun sä sitä lasket? Ei vaan siis S ja V-tä. Okei, no nyt se kääntyy tuulen mukana itekseen. Haloo? Nyt se tuulee justiin sai risulta. Vittu, me ollaan melkein tuo toisella puolella jo. Me ollaan vaan ajelehdittu sinne. Siis onhan tuot vitun hölmää, että sä tulet kääntää ite tota vitun purjetta. Ja niin sankarimme hukkuivat paikalliseen lammikkoon. Ei vittu, tää on nyt tässä muuten. Kaikä tää puri oikealle, käännä toiseen suuntaan. Heitetään sen kautta sit ympäri. Puri oikealle. No joo. En mä saa käännettyä sitä mitenkään. Ja mun ei oo vittu kuolemassa, näläkää vittu. Eiks me voi meloa tai mitään, haloo? Meloo. No. I have no melons. Melos, saatana. Et sä osaa käyttää se venettä. Koitan. Mutta ei se valitettavasti... No vittu, ei tää ilman purjetta toimi vittu homma. Ei tulla joku melon tää kuva. Jos ei tulta, niin se melo... Jos ei oo tulta, niin se melo kuva on kerran painanut V-tä tai S-ää. Aa, kato joo nytte! Joo. Di-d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 i. Toi vaan heilu toi melo. Kyllä vittu hyvä peli. Tää on kyllä 5/5. Jep, vittu me ollaan 2 tuntia satana keskellä meidän lätäkköä vittu kun ollaan jumissa. Hei, tossa on kalma musta jouskarilla. Mä vituks meni. You don't feel rested anymore, joo. Noni, vasemmalla puolella laituri. Vittu mä teen kyllä hyvää laituri. Ei mikä parturi mennä. Ei parturi. Parpuuri. Moikka, mä oon Pakpa. Onks sun lemppari? Oh. Me oltiin 2 tuntia merillä ja me heitettiin ympäri tuo keskellä. Kylän johtaja on sillä, että no, missä rosvosaalis on? Sä et tiedä, mitä me ollaan koettu vittuun eläviin. Joo, että älä kysele. Jep. Et tiedä meidän tuskasta yhtään mitään. Voiko se jättää vaan siihen sitten? Joo, kohan sitten. Mut se lainehti pois. No, tuu vittuun siitä. No niin, kato, siinä se on parkissa. Mitähän mä nyt voisin tehdä? Mulla on tiski tylsyys XD. Mitä mä teen? Niin. Niin, ei vittu kun meillä ei niitä furnaseja vielä. Käy etsi sitä kopperia ja niitä. No kun mun täytyy mennä sinne saatanan musta maailmaan, mutta vittu kun mä kestä siellä isminiä. Vahra pelit ja vehkeet. Olethan se sentään mies. Mangina. Se mikä mä tykkään tässä pelissä ehkä se, että kun tässäkin palaa tää nuotio, tässäkin niinku fire on fuel 10/10. Et sun ei tarvitse koko aikaa vittulla heittämässä lisää puuta tänne, että oikeesti palaa kauan. Joo, se ei paljon kuluta. Se on... Ei tarvi sitä päivystellä. Jep.
Eikö noin vaan, että sä otan mukaan. Hetkinen. No niin, mä menen kokeilen uutta yriä sen vitun louhimisen kanssa. Joo. No. Pakko ottaa se puukko. Louhinta hommi. Niin miksi toi on keltainen? Mikä tässä nyt on? Mikä mättä? Why is it yellow? Tarkoittaako se, että tähän nyt on joku tukipilarityyli? No keltaistahan on vieläkin, ei toi nyt ottanut vittu mitä. Koskaan mä oon siellä vitun persereika-alueella. Vähän puoli, moro. Noni, nyt mä oon Black Rockissa. Mä oon täältä vitun metsän keskeltä, mä oon vittu. Noniin, nyt se on... Noniin. Niinku ei. Oh, täällä on tämmönen... Tällaisen öttimöttien ihan vitun iso beissi. Tuu vittu tänne mun tyköni, pistän noin kylmäksi. Niitä on joku kuus tässä pihassa vittu. Öttimöttien beissi. Niin, niitten vitun metsätrollien beissi. Mielestäni mielessä se on niin käyvän kylässä myöhemmin. Vittu homo. No vittu mä käyn sitten itse päällä. Siitä tippu ekaan. Tuo on vähän tärkeämpiäkin juttuja kuin öttimötit. Rövä. Tippu yks. Vittu, niitä tulee monta. Voi vittu nyt. Vittu, mä tapoin ne kaikki. Sä oot kyllä uroste. Jep, hän altis loot. Hei, täältä tulee täällä uusi indikaattori uudelle bossille. Mihinpä se antaa sen? Ei se näyttää samalle bossille näköjään. RIP. Noni, nätti. Niin siis näillä tällä tämmönen oikein vitun watchtoweri. Ja vitun nais. Jesus fuck. Okei, tuo tynnyrissä ei ollu mitään. Täällä on jotain hassua itämiä. Mitäs vittua mä nyt teen? Tin orea löytyy. Mitä toi tarkoittaa? Can't be tele... Niin mä voin käyttää teleporttia, jos mulla on tin orea. Okei. Okay. Teleportti? What? Niin tässä pelissä on teleportteja. Noniin. Moro, Lokki. Noniin. Tulen kohti basea, koska mulla on vitusti tavaraa mukana. Kaikkea paskaa ja homoa, mitä niiltä tippuu. Noniin, toivottavasti se oli ihan hauska.
jotain ukon tarvitsee. Mikä on MP-rakentamisesta. Siis mä tykkään tästä buildauksesta ihan törkynen. Se on tehty vaikka hyvin tässä pelissä. Semmosia simppeleitä tota, noi palaset, mutta no, tommonen on vähän innoittava, kun tohon nyt ei saa mitään fiksua. Mutta tota, vaikka noi palat on silleen simppeleitä, niin saa tosi mielenkiintoista. Ei vittu, ne on vieläkin epäsymmetristä. Niinku niihän mä en... Fuck, no. Jaha, täällä tämä kotopesä onkin. Onks sulla... Nyt puuta tarvii, puuta. Mulla on 36 puuta. Noniin. No älä nyt mene mihinkään, tuu hakee nää vitu homma. Mut sitten hetkinen, tästähän saa puut sitten. Toi tonne. Crafting station. Älä laita, jau jau. Pitäisikö mun rakentaa sellaisia niin kuin NS noita pikkusohtuja tähän niin kuin meidän kylän ympärillä? Mä ajattelin, että kato soihut laittais tähän ovien molemmille puolille. Joo joo, mutta niinku tavallaan se... niinku nyt yöksi vaikka, niinku, tai siis muuten vaan nyt aluksi vaan niinku rajaamaan tätä aluetta, että ne pikkuhomot ei tule tänne, tiedäkö. Niin. Ne saa aina rikkoa sitten uudestaan ja uudestaan. Mun mielestä. Tavallaan vois kyllä jeesaa niitten chestien kanssa, että tekis tänne sisälle chestejä ja ravais niitä kamoja tänne sisälle päin. Minä hakkaan nyt puut. Okay. Koska mä oon kusipää homma. Eikö? Aikanaan. Se on kyllä oikeesti ihan vitu siistiä, että nää puut ei kasva takaisin, mitä sä oot täällä mätkinyt paskaksi. Aha. Kuole pitun puu. Why won't you die? Mitä toi tarkoittaa, Jesse, jos vittit vastata? Kun mulla on tolleen oranssina, niin jos on oranssi, niin meneekö ne rikki pikkuhiljaa? Vai onko oranssi vielä silleen ok? Kun health barihan tossa noilla näkyy niinku. Se ei liiku mihinkään päin. Mitähän muuten tuolla vitun ampiaspesällä muuten voi tehdä? Oho, ei. Au. Tota kuka tietää, onko tää nyt sitten vörttipeli? Ihan ok. Kaverin kanssa suosittelen itse ainakin. Joo, yksi voisi olla vähän nihkeä. Aha, okei, sieltä saa sitten jotain, kun tuo menee paskaksi tuo ampiaspesä selkeä. Mitä sieltä saa? Hunajaa. Noni. Mikä toi on? Queen Bee. Me pystytään vittu tekemään ampiaispesä. Kuin vitun coolia. Se on erillinen asia HP. Mutta mitä se... mieltä, kestääkö tää mun fucking talo nyt? Onks tää niinku semmonen, että... Jos sä tuulee ja vörsky. Jos sä oot HC-ukko, niin rakenna tukipilaria sinne. Sinne kattoihin, sillä kattoihin, mutta ei kulmapalat. On puuta nyt ton verran, kai se nyt piisaa. Toi mua häiritsee, että se on epäsymmetrinen, mutta sinne nyt ei maha mitään.
Eikä se niin justiinsa. Nyt on niinku aika fucking the ass. Dildo ass. Pieni hetki, mä säädän. Mä itse asiassa pistän tota mun... meidän eilisen... Eilisen pelin mä pistän lataantun koneelle, niin... Mä pistän yöks koneen rendon, saa tehtyä pätkiä sitten. Oon sitten hänet soihtua nyt johonkin. Näihin nurkkiinkin tää on ihan vitun kuuluu. Ainen workbench on liian kaukana. Vittu niinpä tietysti. Siis... Miks mulla pitää olla workbench lähellä, että mä voin laittaa näitä? Kyllä vähän täytyy kieltämättä häiritsee toi epäsymmetrisyys. Mä korjaan sen kyllä joku kerta vielä. Vielä minä teille näytän. No nyt mä laitan vähän soihtuja ympäriinsä. Ei tuu öttimätit tänne. Ai vittu, nyt on viimeisen päälle savupiippu. Siis tukiverkostoi kattoon, mitäs meinaat? Miten tänne laittaa fiksusti tukiverkoston kattoon? Eiks tää näitä siistejä kulmapaloja? Woodwall, 45 asteen kulmassa. Pitäis niitä laittaakin nurkkiin tai en mä tiedä. En osaa varmaksi sanoa kyllä. Vittu mikä savupiippu meillä. Pitäisikö mä en ottaa nokoset, että nää ukokin olis vähän paremmalla päällä? Joo. No. Mä otin vaan saman punkan. No niin, let's go. Mä näen tupakilla taas tähän väliin. Menikö sä jo? Peli täytyy olla lähellä tulta. No niin. Mistä mä voin rakentaa sängyn? Tossa. Vittu, piti siirtää saatana sänkyä lähemmäksi perkele tulta. Vittu, good morning. Eiks oo mitään kokattavaa enää, ei näköjään. Ja tei on resiiniä. No vittu. Mistä ton resiiniä sai? Oliko se vaan noista peruspuistakin? Kun niitä mätki. Ai niin, meillä on vitun chestit täällä. Että nää vitun öttimätit on niitä käynyt penko. Ei näköjään. Pitää ottaa nyt se yks mulkku herää tuolta. Tai tulee sieltä röökiltä, niin...
Onina väärä nappi. Jaa. Nolla, eli 5 kivestä vielä, niin sit saa tehtyä yhden nipun. No. Kuuluuko tuota mun niinku mikin läpi nää joku tietokoneen humina tai tällä, että mun mikrofoni on tällä hetkellä ihan vitun kovalla, että en yhtään ihmettä, joka kuuluskin. Ja tosiaan kun joutuu itse puhumaan tällä kuiskuttelemalla, vittu aina väärä nappi. Noista saa flinttiä noista vitun tikuistakin. No niin. Mahalaa, makea mahala. Voi vitu hemuli. Hyön yli ainakin vielä kasassa. DM. Joo, arvo muuten mitä. No. Ne metsästit oli koko yön vartioimatta tuo pihalla ilman mitään suojaa. Ei sieltä tullut mitään kadonnut, tsekkasin. Se mulle tuli itse asiassa mieleen tupakoissa, että siellä muuten on tavallaan. Aarteet, jep. Jep. Joo, seuraavaksi pitää hakata vähän puuta, että saa noita chestejä ja... Jep. Joo, näppäimistö on hiiri varmasti kuuluu, mutta on tällaista nakunakua muutenkin. Se kuuluu asiaan. Napu napu. Mä ite en legit ihan mitään niin paljon kuin se, että kuuluu mekaaninen näppäimistö taikka hiirien räpläys läpi. Joo, RP:ssä se on aina hauskan kuulosta. Jartsi. Lisää resiniä tarvii. Tää ukko on puhki, saatana. Kimitä resin. Onko ne splinttiakset parempia kuin nää stoneakset? No, on. Pitäisikö tehdä semmoset meille? No teepä. Teepä semmoset, totta vitushan on paremmat. Joo. Vittu, kun tuota resiniä ei tuu perkele. No niin, nyt sitä stamina boostia kehii.
Noni. Perkele. Ai saatana. Just. Noni, saako me nyt lähetettyä lisää tulta meidän tortseihin? Mitäs tosta nyt puuttuu? Mä oon tärskrapsen. Entä nyt? Ei mitään. Tämä heitä vaan pois, kun... Mä otan niin paljon. Näin. Puhuttiin niistä splintti-akseista. Eikö ne vieläkään ole valmiita? Senkin sika. Splintti-akse, anteeksi. Splintti. Tarkko 420. Pystyis näitä niinku omia tehtyjä työkaluja niinku... Tänne näin, missä oot? Täällä homma. Sulla on se minimappi. Flinttiakse. No niin, testissä. Pystyykö nyt tuota koivua hakkaan tällä? Niin. Ei pysty vieläkään. Eikä pitää olla siis metalli. Kun rautapaskaa. Oho. Hyvin jumahti tää vitun puu. Oho, nyt kaatuu muuten puu tästä ihan vitusti täällä. Kato. Joo. Siinä muuten mä... Kohti jep, no se kato pysähtyy tohon, kun se on kestävää matskua. Tuu täältä hakee tätä puuta ne homo. Joo. Valmiiksi nipussa. Paskat nippuu, jau jau. Bronssikirve. Tulee mieleen niin vitusti RuneScape. Bronze Axe. No niin, pysähdys nyt vitun puukepukka. Ai saatana! Nythän me voidaan tehdä muuten niitä vitun... Melkein muuten dödäsin tuolla. Tehdään niitä puupinoja muuten tuohon talon ulkopuolelle sitten kanssa. Tää eka siirtää noita tavarat ja tää chestit tonne. Inside the house. Mä oon siirtää sitä mun punkkaa lähemmäksi notski. No, siinä on ollut puuta sitten. Joo. The nature is getting restless. En mä itse asiassa tiedä, onko tää parempi, jos tää vitun kirves. Kyllä sitä kielmän damagea ainakin niihin puihin. No, sittenhän se on. Voidaan tuohon koivuun ilman parempaa kirvestä, mutta tarvii high IQ:n. Kuulemma. Elikkä joku trolli taikka se poro vaan hakkaamaan niitä mäiskeks meidän puolesta, niinkö? Ilmeisesti. Eipäs linkkailla siellä ilman lupaa, saatan. Soo. Poro ampuu salamia meidän puihin. Tuu salama poro. No, siinä on lisää puuta. Miten näillä vitun biitsillä? Ai kun niin, pystyy kasvattamaan puita. No siinähän se lukeekin. Vittu, mä oon vamma. Jep. Jebowski. Slebowski. Ja kaikki vittu Slebowski vetänyt läskiinsä.
Täällä tin on right. Nice. No mä kaivin kaivaa vitun paska. Onko se tin ora? Joo on. Siis mikä se on? Tiniä, tiniä. Eikä näitä letter armoreita ei pysty korjaamaan mitä mulla on päällä. Miksi ei pystyisi? Ei siellä kannata korjaavan niitä. Työkalut se kyllä korjaa, mutta letter armoria se ei korjaa. Nyt on kyllä aika ässistä. Sä pystyt niinku... Vai pitääkö ne ottaa pois päältä, että ne voi korjata? Onko tota? Tottahan tuokin. Mä vedän nyt pyllyn paljaaksi. Ei, ei oo vaikutusta. Well, fuck. Mitähän noista pystyy niinku fiksaa? Vai pitääkö sitten vaan upgradea? Kyllä niitä pitäisi pystyä korjaamaan. Kulma. No, ei näköjään pysty. Jokaisesta puuttuu tuollainen milli, niin sanotusti hipaa. Ja mä en pysty mitään enää korjaamaan. En tiedä sitten. Olisiko, että näin ei ole tarpeeksi rikki sitten, tai... Ehkä. Mä lähden taas käymään tuolla pahassa paikassa. Sitten toi tuohon, toi tuohon. No. Sitten syödään. I am a dwarf, I'm a digging a hole. Dicky dicky hole. Dinky dee. Dicky dinky dicky dicky dinky dee. Noni. Mä tässä muuten se meidän base nyt sille mallille sitten tota, että me pystytään sulattamaan sitä vitun malmia. Joo, kyllä. I'm on it. I got five on it. Vittu kun mä en näe mitään. Kyllä nää vitu metsän peikot ottaa aika paljon hittiä vittu. Puukko näitä vastaan on hyvä, okei, se on kyllä ihan paskareikä. Se ei niinku... Se ei penetroa. Ei vakuuttanut mitenkään päin. Vittu kun tää ei sieltä oo saatana. Itse asiassa mä oon testannut muuten, millainen efekti siitä tulee, kun pyyhkäisee tuolla soihdulla. Kokeillaan se kasi. Noin, sit se jokseen karkuun. Mitäs tuo soihtu on aika kova? Lyöt sitä kerran ja palaa elävältä pikkuhiljaa. Ja noiltakin saattaa vitu flinttiä nämä. Mitä täällä on satana metsän elikoita on niin vitusti? Ja sit jotain vitun peikkoja. Hetkona. Onko tuossa kivessä jotain erikoista? Se on vain kiveä. Nyt mä saan tässä alueessa kuin Meadows. Eikö se ole tätä hyvissä alueita siis? Se on sitä normi, normimesta. Ja nyt mä oon Black Forestin puolella. Jaha, täällä on uusia kukkia. Carrot seeds. Me pystytään tekemään siis mitä vittua? Porkkana. Oho. Heti kun tuli tähän synkälle puoleen, niin joo vittu keli kohdalla.
pakko sanoa, että on kyllä ihan vitun ahistava mesta. Blackwood. Jep. Ah, nyt mä oon taas Meadowsin alueella. Darkwood, mikä se nyt aikaa? Black Forest. Eiku niin. Hetkona, mikäs mesta tää on? Tälläkin on otte vittu örvelöitte, kun saa tänä Watchtoweri. Mikäs vittu toi on? Täällä on kiiltäviä kukkia. Tistlejä. Miks mä en laittu tota? Oh shit. Näihin muuten menee näköjään puuta ihan järkyttävästi. Ai mihin? Aitoihin. Jep. Oletko ne? Aa, se oli kato, kun mä en ollut tosta alueella. Onko se joku mörrimökkä? Missä? Niin se meidän beissillä. Niin. No on varmasti. Tuli jotain tohon uhomaan. Sanoko ne, että vittu, nyt laitetaan suuhun. Ne koitti ottaa suuhun. Multa näkisi. Se on ihan fine. Svampeille. Suo kuulostaa kyllä kivalta. Mitä näistä kiiltävistä kukista saa? Beautiful but pricky. Okay. Onks täällä vitun Black Forestissa niin kun aina tämmönen vitun paskakeli? Tuntuu ainakin olevan. Black Forest, always shit. Yep, always shit. Mäpä rakennun itselleen tähän nuotioon. Täh? Onks tää portti vaan niinku... Mitenkäs toi portti aukee? Okay. Näyttää vaan tommoselta isolta ovelta. Hello? Miks mä tehdä tän mitenkään smeksymmin? Oli tääkin vaati vittu workbenchi. Just niinku näin. Vittu jeesu. Siis sun tarvii aina rakentaa workbenchi. Melkein kaikki vaatii workbenchia. No on ihan vittu kiva homma. No ei sitä rakennet. Ui vittu. Melko rankat rainet, jep. Mad Beast moro, mitä homma. Portin puolikas, joo, niin mä tajusin sen. Sä mitään tajun. Hakkaa nyt vittu. Vittu, ökähtääks toi mun nuotio kohta? Oho. Oho. Mä oon löytänyt jotain uutta puumateriaalia. Nice. You feel cold. No vittu, no shit. Perkele. Huh.
stamina. Come on stamina, koita nyt perkele. Noin, rakensa vitu workbenchi. Oho. Oho. Oh shit. Täällä on niinku tuonne superskeletoni, jolle me ollaan annettu aikaisemmin selkää, niin vittu löysi mut tänne. Onkohan sinne dungeonin lähemmäs? En osaa sun. Buildings. Niin mä pystyn rakentamaan nyt sharp stakeja, teräviä niinku. Teräviä. Teräviä aitoja. Jos mä teen noin, niin pystyks mä tohon niinku rakentaa sitten sen latteen. Niin, mä oisin voinut seuraan rakentaa näistäkin, mut no. Aina ton puhelimen latauksen. Voi vittu. Sharpstakeit ovat virhe. Mitkä? Sharpstakes. Siis sellaiset terävät aidat. Miksi on virhe? En tällä voi tehdä mitään parempaa. Steakballit. Tuo näyttäähän tuohon vitu eeppiseltä, kun on kämpänkin pyörittää ympäri noin. Miten tää näet satana pikkutrolleja, joka on vitun paikassa? Noin, pystyis mä rakentamaan joku vitun pikku katon tänne. Hetkona. Mä herra mörö laitaan siihen ainakin. Ai jaa, mä kuolen niinku... Aha, tässä tulee niinku savustuskoppi sit samantien. Oho! Mun kimppuun kävi joku shamaani. Oh fuck. Oho. In the damages. Kuolenkohan mä oon? Niin, että sä voit seivästyä siihen sun omaan aitaan ilmeisesti. Älä hyppää siihen vitu aita. Miks sinä on melko simppeli vastaus? Siis näitä vitun pikkumöllää tulee tänne koko ajan. Rohtyy. Ehkä sä oot möllien huudella. Mut siis mikä takia nää kuolee kuitenkin ekaan iskuun? Oot sä upannusta sun asetta? Vai voisko se olla se leveli, kun noussu niin paljon, että... Se voi olla. Mun ukkeli on kylmissään. You are getting warmer. Juoksi omiin aitoihin. Ja sä puhut niinku kovalla kokemuksen rinta-äänellä. Eikö vois vaan harjoitella tätä craftaamista? Noi tosta. Jos koittaisi tehdä tällä teen niin kun... Kun lähtee johonkin mehtähommiin, niin koittaisi tehdä sellaisen niin kun... Pienen kamiinasysteemin niin sanotusti tuolla vitun nuotiolla. Et miten se toimis...
mä lyön Novan noin paskasti. Mä pystyn levelassa samaan, että onhan toi menee vitusti nopeammin. Tätä varten voisi vetää kyllä semmosen keltaisen sienen. Vedän niitä sieniä. Mä vedän. Noin. Mä en tästä niinku pikku beissin itselleni. Vittu. Toimis nyt perkele. Noin. Noin tosta vittu. Jos mä sitä rakennan tähän vielä niinku... Vähän niinku lattiaa oisko. Noin. Taas väärä nappi. Tulehan tässäkin reenattua nyt vähän tätä vitu rakentelua sitten. Tätä sä sinne jonkun oman pikku sivuveissi. Tää on tämmönen vitun metsästysmaja. Vai hetkona. Pitikin mennä rakentaa tämmösen saatanan kukkulan verran. Tuliko katuma päällä? Joo. Miks? Kun en oo taidosta mitään hyötyä, jos on, menee tommoista vuorta pitkin, niin möllikäthän pääsee vaan juokseen vittu sisälle. Pitää vähän ravata tota, että saa semmosen isän. Taas tuli möllikkä tänne. Voitko muun muassa painua helvettiin? You feel cold. No shit. Sitten. Tää tästä on vittu täydellisen epäsymmetrisen. Mä vittu, mut loppuu puu perkele kesken. Shit. Näin kuin pilkko. Tuo on tuonne mölle. Nyt se kuuli vissiin tää mun kolistelu. Oho, täällä on semmonen punasilmanen nyttä. Semmonen ihan vitun valtava. No vitu ja vitun valtava, mutta no. Silloin kun viimeksi käytiin, niin sehän tuli semmosia kunnon mörssäreitä vastaan sen. No sit mä en tii. Nyt se katos. Mitä vittua? Älä nyt kaivele vittu. Dikki dikki hall. Jartsi tänne pitäis olla servulla meidän kanssakin. Ei ihan se eri mieltä. Se olis kova. Ojan virhe. Sanoit sä just, että Jartsi on virhe. Kyllä. Saatana. Sä
Se on sitten pitää tota... Minunkohan me pidetään se meidän Japanin matka? On sanossa. Mitäköhän mä teen täällä tuo vitun katon? Mulla on mitään hajua, mitä tässä tehdään fiksusti katto. Kuinka katon teen? Reunapalat ja... Kato sitten, kun käytät niitä kattopiissejä, kun siellä on niitä eri kulmissa olevia, niin käytä niitä samankulmapaloja junoon. Joo. Nopeet alttavit tähän väliin. Must more puuta. Must get the woods. Ai mun crafting stationillakin pitäis olla niinku toi. Miksä mä nyt näen liikaa vaivaa sit tähän paskaan? Onhan se kiva kun hommat näyttää kivalla. Ei mut siis se, että minkä takia mä rakennan näistä nyt tällaista saatanan paniikkimökkiä. Ja mä veikkaan muutenkin tää mappi, mitä tossa ollaan juostu, niin onhan tää ihan valtava loppujen lopuksi. On. Niin veikkaan, että meidän pitää muutenkin rakentaa semmosia pikkusbeissejä aina. Ja ympäri. Niin. Alkaako kylä muotoutua? Kyllä, pikkuhiljaa. Voi vitun kylä, mä otan, että päästäis menee sillä vitun veneheellä. Ah, jeesiltähän tuo alkaa pikkuhiljaa näyttämään. Savanno imee... Nuo aidat tohon ympärillä ja sit saadaan ne furnaset ja kaikki, niin sitten voi lähteä kuule seikkailulle. Sitten on kiva palata tänne, kun tää on romahtanut tai palannut poroksi. Jep. Tää on hyvä nyt tähän tämän beissin rakennuksen käyttää jotain 3 tuntia ja sitten kuitenkin meillä kestää 2 tuntia pelata peliä eteenpäin, niin me avataan joku ihmeen kiven craftaus, että me tehdään joku linna itselle, niin sitten tää on yhtä tyhjän kanssa. Niinhän se on. Ekana vuori vittuun. Toi vuori pitää raivata tosta. Onko se etanaposti? Ootko sä pelannut tätä? Ootko pelannut? Joku Minecraft, sama tasottelu ja maaseman muokkausta. No kinda. Niinhän se kohja. Vittu näitä lankkuja laittaminen päällekkäin on vittu peinintä ääs.
Miksi mä oon? Se ollut kaverin kanssa, mutta se ei oikein ollut kooppipelailua, kun halusi tehdä... rakentaa oman talon ja tehdä kaiken yksi. Joo, ei. Vittu mikä ei. Single playeri sitten. Well, that's fucking gay. Tai hetkone, nyt kun mä mietin vähän tarkemmin. Jos mä laitan ton. On noin. Itse asiassa mä voisin tehdä tohonkin seinämän. On tää loppujen lopuun aika koukuttavaa paskaa. On tää kyllä. Ainakin tähän asti tykännyt erittäin paljon. Niin et ihan perseestä vai? No juu. Itseasiassa pistetään tohon vielä kans tuonne nurkkapätkä. Puuta. Mitä vittu mulla sit täällä on? Elikkä korevuudia ei voi käyttää. Niin korevuudia on hyvä käyttää niinku lock-cabineihin. Tää on muuten ihan vitun totta. Olenpa minä idiootti. Guild Wars, pelaako ihmiset sitäkään enää? Taikka sitäkin vielä. Jep. Mä lopetan sitten niinku aika lailla kohta puoli. What? Entä on vielä edes valmis, hei. No aika mun vika, että sulla kestää. Taide vie aikansa, poika. Missingerin kuorma. Mulla loppu puut kesken. Firkoinen. Mä vedän sen aidan niinku tosta. Tuolta kautta. Tästä tulee kova. Tää on 5/5. Oho. Lisää öllimölle. Voitteko muun muassa vielä nyt vittuun täältä? Mennään mukaan puuta nää yhtään. Onko nyt kun sun? Seitsemän vuotta vanha skillas, joo. Silloin kun se tuli, niin sitä tuli pelattua aika paljon. Engineeri. Se oli parasta paskaa. Mutta onko nyt meni ihan vittu. Engineeri ja mesmeri oli kyllä kovia. Eli se ei koskaan tarpeeksi puuta. Need wood. Tarvitsemme puutavaraa. Tämä on kunnon krekluola tää mun mökki, mut olkoot. Hei, komforttaso on 3. Ei tää voi olla hirveän huono. Noni, ja puu loppuu. Fuck! Nyt tuolla oli toi yksi logi. Agreed. Too hard. Noin. Uhu. Noni. Tää mun suojapaikkani on valmis. Kuinka kauan se puhutaan? Tai no, on sinne vähän matkaa, mutta... Nyt kun tuota saa rajalla sopivasti. Noin sit mitä. Ja täällä on workbench kanssa katoksessa valmiina ja täydellinen suojapaikka. Tää on tämmönen vitun noidan mökki. Viritellä on just vitun kova. Mä lähden vielä. Tuli chattiin vastaa saman tien, että pelkällä laavulla on comfort kolmonen. No niin, mietin nyt kuinka mukavat oltavat.
Ai vittu, täällä on vittu lunta. Ai mintä lumimesta. Ei vittu, täällä askeleet oli. Päähä. Mut joo, etanaposti, niin tämä on nyt tänään pullannut. Meillä oli kaksi semmoista pikkuhökkeliä, niin mä tein tän siihen tilalle. Muuten ihan siisti, mutta tää on vähän toi epäsymmetriseksi tuolta päästä. Muuten tää on imo ihan jees. Oh fuck. Näyttääpä ehkä siltä, että käy köpelösti. Siis nää vitun mörrimöykyt ja sitten nää skeletonit taistelee toisiaan vastaan. What? Joo. Näin mä. Mä chiissaan näitä ihan vitusti, noin. Aika jyystö. Vittu mä jyystö, au. Tää uusi akseni, niin kyllähän tää mällyttää nää huomattavasti nopeammin kyllä. Ja niinku ihan paskaksi. Otan nyt staminaa jumalilta ja... Oh fuck. Voitko nyt kuolla jo? Sä oot kyllä etanaposti, et se sinäkään kyllä mikään paras teamplayeri. Mitä se etanamme nyt tekee? Oli sellainen jätki trolli ihan siinä parisadan metrin päässä. Se kerran päätti lähteä mun perään pakenin kaverin mökkiin, niin se pieksi sen rikki sillä purruun. Vittu, mä kyllä suuttuisin, jos tuo... Tähän tulisi joku mörrimöykky nytteen, joka... päättis ottaa kollateralta maakeks ton meidän peissi. Vittu, mä suuttuisin. Voisitko sä ihan vitun pahasti? Mä olisin äkäinen sitten. Lord carrying too much. Mitä mun mukaan? Mä oon kiveä noin paljon, what? Pystyy kärry. Hetkona. Pitäisiköhän mennä pelaamaan parit lolipelit sitten, jos sä lopettelet. Suottaahan se ehkä on, hei. No niin, tortsi käteen. Hetkona. Joo, nyt mä lähden sinne päin. Onks sulla puuta yhtä? No mulla on jotain puuta. Vaikka puuta siinä matkalla. No mulla on jotakin puuta. On mulla se vaan inventaari ihan vitun täynnä. Okei. Mä tekee lumiukko. Voiks täs vittu tähän lumiukko? Vähän kuin ois kuu. Hetkona. Ai nyt on, joo, oma tontsa kannua. Se, siis, mutta joo, se tuo siihen sen oman kuumotuksen justi se olisi. Mörrimöykku on oikeesti niin valtava, että se pystyy pistää sun base ihan paskaksi. Siis onko tässä semmosia vai? No siis semmonen, en mä tiedä onko ne kykloppeja vai trolleja vai mitä ne on, mutta... Niillä saattaa olla puurunko kädessä ja ne hakkaa talojen mäiskeeksi. Noni, eikö se jos semmonen on perässä, niin ei lähellekään basea sitten. Niin, niin. Okei. Okay. Täältä mä palaan voitokkaan. Ilman housuja. Oh, missä sun housut? Tää oikeesti näyttää jotain vitun kaivokselta tää meidän kämppä. Mulla on korevuudia ja vuudia. Otaks sä niinku... Vähän perusvuudia. Vaatkona. Joo, 3 palaa, ole hyvä. No joo. Kiitti. No ei mitään. Tää näyttää kyllä, tää näyttää niinku
pohjoiskorealaiselta työleiriltä. Niin, ai joo. Tää sisätilakin on tämmönen vittu. Ihan vittu hyvä. Ollaan onnistuttu. Joo, tää on just tämmönen, että tänne ei kukaan tulisi vapaaehtoisesti. Mitäs siemeniä mulla on? Kärrot siissä. Niin joo, mä pystyn tästä tekemään sitten noita persereikiä. Siistiä ja siistiä. Onks sulla Jesse sitten huonoja kokemuksia noitten trollien kanssa? Vitun työleiri. Mitä sä metettiin? Puuta hakkaan. Saanko me tähän rinteeseen niitä puita kasvamaan laitettua? No eiköhän. Ei tarvi lähteä pidemmältä hakemaan, voin mä käydä kattoo. Pitääköhän hoella tehdä siihen semmonen... Kyntää maata. Niin. Katsotaas nyt. Kokeilepas tähän meidän niin kuin NS-sisäpihaa. Mä voisin kokeilla laittaa tuota porkkanaa kasvaa myös. Porkkanaa? Joo, karrot siitä. Vittu nice. Ja tossa nyt tuota puu se menee. Se menee. Katsotaas, mitä sitä nyt toimii. Mitenkään se kun toimi? Nyt se heittää siemenet maahan. Mulla ei mitään käydä, miten se toimii. Niin, siinäpä se. Missä sä nyt oot? No, hakkaamme sit puuta täällä. Kato nyt tonkiin tuota maata vitu homo. Eikö se meidän sisäpihan tongittu kokonaan? Ootas, no. Otetaanpas tästä nyt. Voisko se olla tyyliin toi tossa, pips. Noni. Use beet seeds on what? Se sanoo. No, siihen maahan. No, ei toimi. Miten me kasvatetaan puita? Noniin, snätti. Snätti, snapity chappi. Snätti. Tarvitte viljelyjutun. Mikä on viljelyjuttu? Mulla meni kirvesrikki tuu finishaa tää. Voi vitun kusijännää. Missä sä nyt oot? Bronzetyökanon, okei. Finishaa nää kaksi tuonne mulle. Ei saatana. Ota tää toinen nyt matkalla. Tänne näin ne puut. Nyt me päästään pois täältä. Hyvinhän tätä pääsee pois. Itsestään jonkin verran, okei. Olisi kiva saada tästä mäestä semmonen metsän täyttöinen. Jep. Koivulogi maassa, joo, mutta sitä ei pysty hakkaamaan. Ei pysty, ei. Vaatii bronssia, no vittu ylläri. You feel cold, no yllätys sekin saata. Sitten on lähtee aina tää vitun synkkä musiikki soimaan, kun tulee ilta. Jep. Mä en olisi millään tavalla arvostella, mutta vittu tuon lokki meidän katolla. Täytyy ampua se.
meni mut ihan päin vittua. Noni, se kuoli. Tuota metsästä kuuluu omitusta laulua. Mä annan sulle tästä näitä puita. Laulua? Niin, tossa. What the fuck? Mä alkoin pelottaakin näin. Se meni jotenkin tälläin näin. Jumala on kämmenellä. Okei, no nyt ainakin, joo. Ja nyt nauhoi kielit. Tää alkoi jännittävänä enemmän. Jep. Mä näytän sulle valo. You are getting warmer. Oho, joo, kello on tuon verran. Nopeasti nyt tää aita valmiiksi. Mä lopettelen sitten. Joo. Joo, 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 joo. Ei vittu. Rakenna, poika. Puuta tarvii vielä. Nyt nopeet puut. Get the fucking trees! Mulla sitä... Mun kirves on rikki. Fuck. No. Mä suojelen sua. Suojele vitun luuseri. Hetkona, ota tästä kirves. Tossa. Se on se kivikirveskin vielä. No siinä on. No nyt kaatuu isosti puuta. Tuu pikkumölli, meni helvettiin. Paina sitä F, niin saat sitä staminaa ihan vitusti, niin jaksat hakkaa. Eikö se auta siihen juoksemiseen? En mä tiedä. No voisit saada staminaa ihan vitusti. On tää nyt sen verran paskapeli, jos ei se nyt vittu hakkaamiseen auta. Oh. Au. Kaadutit sen puupittu mun päällä. Jäit sitten kaatuvan puun alle. Nää on minun maita, niin mun ei tarvi väistää. This is Minecraft. Kuluttaa, juoksu kuluttaa vähemmän staminaa ja hyppiminen, että ei ota overall staminaa vissinkään. No vittu ylläri. Niinpä tietysti. Noni, tulehan. Joo, ota. Täällä on sulle puuta, poika. Ilmasta puuta. Noni, siinä on läjä. Ja siinä. Sitten olisikaan siistiä, että niinku tästä aidan ylittö olisikaan just joku vartiotorni niinku tonne. Joo, oli suunnitelmassa. No niin. Otitko sä ne puut? Otit. No, tuus tänne. Ja tässä. Cook. Tähän olisi vitun siisti kans tohon portin viereen semmonen vartiotorni. Mä ajattelin tähän näin ehkä. No joku tähän. Semmonen kuitenkin. Tai tänne. Niin, voi olla useampi. Molempiin suuntiin, että jos joku ei iso voi. Homo hyökkää tänne näin, niin vittu me päästään vetämään suuhun. Ei voi, ei voi olla. Tu homo. Noni. Pillit bushi. Tule. Let's go to the sleep and wake and stop the games. Mä olet muuten kusin sun sänky. Ylläri. Mä pyyhin perseeni sun olki. Vittu 4 tuntia meni tässäkin vittu ihan huijauksessa. Mm-hmm. Tää oli kyllä jees. Mikäs sija hajos? Joo, nyt vähän jäskättää. Mikä vittu se oli, mikä meni paskaksi? Mikä oli ääni. Talo on ainakin ehjä. Se on tärkeä. Joo, eskiä tässä ja
Lockout, ei kun kuitti. Joo, se oli tässä.